Joo, en oo koskaan liftannut. Enkä muuten mene dösällä. Mä en suostu hengittää sitä rahvaan tuhansissa viisvasissä keuhkorakkoloissa pyörinyttä kaasua ys. Onko tämä se sama Rauno-poika, joka tykkäsi erityisesti leikkiä Kanadassa? Vaattees haisi. Ja siitä sanottiin monta kertaa, muumin pikku kakkahousu. Isäsi nauroi, kun taas oli Raunolla teräsmiehen näkki alushousuissa. Ja sinä olit ylpeä teräsmies. Yritit lentoon saunan katolta. Meni solisluu poikki. Sairaanhoitaja sanoi, että ruostetta on pojan alushousuissa. Ruostunut teräsmies. Monen viikkoon et hymyit. Jah, tuntuu olevan takana tulossa. Isä! Rauno! Isä on kuule nyt tässä vähän huppelissa. No mut ei! Kelaa sitä! Ella on täällä asunut jo pari kuukautta ja kuule viihtyy ihan hyvin. Temmi Tanne, eikö se ollut sun lempinimi tuossa? Joo, ihan hirveä pyytön. Eka kerran kun tois liikaa kleditteeksi mä olin ihan shit ja haloo, on siellä taskulatkaa brankkari, mutta no etänä sain sit ihan makea. No, sun piti tulla sulle. Come on vaan läpi. No, mä menen pane kahvit tulees. Stikkaan pörkät tulee tuolta pukorista. Joo, ei kahvia mulle. No rinksu sitten. Mä duunaan tästä kossusta snadit snubarit. Ai,